No niin, nyt ainakin minun kello on tasan 18, niin eiköhän me aloitella. Lämpimästi tervetuloa Naisten kartanon tämän syyskauden ihan ensimmäiseen webinaariin. Ja meillä on tänään aiheena vapaaksi liiallisesta kiltteydestä ja ystäväksi terveen vihan kanssa. Tämmöinen kestosuosikki-aihe, ihana palata taas pienen tauon jälkeen tämän tärkeän teeman äärelle. Mun nimi on Anna Vuori ja mä oon Naisten kartanon toiminnanjohtaja ja ennen kuin päästetään meidän illan esiintyjä Johanna Pesola ääneen, niin muutamalla sanalla kerron Naisten kartanosta, joka tätä webinaaria järjestää. Naisten kartano on tämmöinen järjestö, joka on jo pitkään, yli 100 vuotta, tehnyt töitä naisten hyvinvoinnin eteen. Ja me halutaan, että kaikilla naisilla on iloa, voimaa ja tilaa elää ainutlaatuisena. Ja miten me sitä käytännössä sitten toteutetaan? Me järjestetään näitä webinaareja. Me halutaan, että naisilla on mahdollisuus istahtaa ja kuunnella aiheista, jotka heidän elämää koskettaa ja saada samastumispintaa ja sanoja ja ymmärrystä ja ehkä keinoja oman tilanteen helpottamiseen. Sitten meidän tärkeä toimintamuoto on tämmöiset vertaistukiryhmät, joiden nimi on Novat. Niitäkin järjestetään näin verkon välityksellä ja sen lisäksi sitten ihan kasvokkain Pirkanmaalla ja täällä pääkaupunkiseudulla. Eli jos oma elämä pohdituttaa ja haluat tehdä sitä muiden naisten kanssa turvallisesti, niin tervetuloa myös meidän Novat vertaistukiryhmiin. Niistä löytyy tietoa meidän kotisivuilta. Siinä on vähän kuvassa meidän statistiikkaa, ehkä en mene siihen sen syvemmin, mutta jonkun verran tehdään sit myös yksilötukitapaamisia ja myös ihan anonyymisti voi meiltä hakea apua. Ja sitten meillä on muutamia sellaisia hankkeita, joissa on tämmöinen rajatumpi tarkoitus, eli tuetaan nuorten naisten työssäjaksamista Työn imuun hankkeessa. Siellä on myös ryhmätoimintaa ja mentorointitoimintaa, eli Työn imuun hankkeen aihehan on tämmöinen todella valitettavan ajankohtainen, että jos nämä työssäjaksamisen teemat kiinnostaa, niin kannattaa tutustua siihen hankkeeseen, ja sitten meillä on myös mahdollisuus tehdä vapaaehtoistoimintaa siihen. Meillä on erikseen sitten vapaaehtoistoiminnan koordinaattori. Sitten voikin laittaa seuraavan slaidin. Meillä on tässä tosiaan tämä syyskausi nyt just starttaamassa ja webinaarin kestohan on noin 1,5 tuntia ja on sovittu Johannan kanssa, että jätetään sinne loppuun sit aikaa teidän kysymyksille ja keskustelulle. Eli voitte chatin kautta osallistua keskusteluun ja jos joku asia mietityttää, niin sinne voi laittaa myös kysymystä. Tietysti toivomme, että kaikki noudattaa turvallisemman tilan periaatteita, eli pidetään kaikki keskustelu arvostavana ja ei lähdetä muita neuvomaan tai arvostelemaan. Ja kannattaa tietysti myös huomioida, että kun sinne chattiin jotain kirjoittaa, niin se menee näkyväksi sitten kaikille kuulijoille, että semmoista harkintaa kannattaa käyttää. Pieni mainospala jo seuraavista webinaareista. Eli lokakuussa on sitten aiheena huijarisyndrooman vankina ja miten siitä pääsee eroon. Ja sitten on marraskuussa vapaaehtoisesti lapseton vapaaksi vanhoista rooleista teemainen webinaari. Tervetuloa seuraamaan myös näitä ja ottakaa meidän some- ja tapahtumasivut seurantaan, niin saatte tietoa seuraavista tapahtumista. Ja sitten voi laittaa seuraavan slaidin sieltä. Kiitos. Minulla on tämmöinen tekninen tuki tänään, ihanaa paikalla. Niin me kuin monet muutkin sote-järjestöt vähän talouden kurimuksessa tässä painitaan. Leikkaukset osuu myös meihin ja sen takia ollaan tosi kiitollisia, jos teidän on mahdollista meitä tukea. Siinä on slaidissa ohjeet. Mutta toki tämä tilaisuus on maksuton, että tilanteen mukaan jokainen voi toimia.
ja halutaan nimenomaan tarjota tätä tietoa maksutta kaikkien saataville. Joo, siinä varmaan päällimmäiset. Pidemmittä puheita, ole hyvä Johanna ja tervetuloa minun puolesta vielä kerran. Kiitos. Joo, mäpä avaan ton oman PowerPointin vielä, niin aloitellaan sitten. Joo, nyt pitäisi näkyä, eikö niin? Hyvä. Näkyy hyvin. Joo, mulla on muutama sivu siinä. Ei kauheasti sivuja, mutta ehkä painavia sanoja sitten senkin puolesta, mitä tässä availen. Kiitos, että sain tulla puhumaan tärkeästä aiheesta, joka koskettaa itseäni ja jonka kanssa olen omassa työssä päivittäin tekemisissä. Eli mä voisin esitellä itseni sillä tavalla, että mä oon entinen hymytyttöpatsas, eli tarkoittaa siis sitä, että mä oon saanut ekalla luokalla hymytyttöpatsaan ja ymmärsin sen sitten vasta tuossa aikuisiällä jo reilusti päälle 30-vuotiaana, että mitä se oikeastaan tarkoitti mun kohdalla se olla hymytyttöpatsas. Ja sitähän se siis tarkoitti, että mä olin aivan liiallisen kiltti. Mä olin reipas ja miellyttäjä. Ja mulle itselle vihan tunne esimerkiksi oli täysin vieras pitkälle aikuisikään. Ja samoin myös muut tunteet. Eli mä oon kutsunut itseäni, että mä oon ollut semmoinen syyllisyyspersoona. Eli avaan teille tässä luennon aikana syyllisyydestä myöskin ja vääristyneestä syyllisyydestä, niin mä elin pitkälti sieltä vääristyneen syyllisyyden kautta, niin kuin tekee kaikki liiallisesta kiltteydestä kärsivät yleensä tiedostamattaan. Ja sen lisäksi, että tietenkin oli paljon sitä vääristynyttä syyllisyyttä, niin syyllisyyshän kulkee käsi kädessä häpeän kanssa, niin totta kai siellä ytimessä on ollut sitten myös paljon häpeää. Ja näiden teemojen kanssa itse on saanut sitten jumpata ja työstää ja terapoida itseään ja opiskella. Ja sen lisäksi onneksi on sitten myös saanut auttaa muita, luoda tästä kaikesta lopulta sitten semmoisen oman näköisen työn, että muutamia vuosia sitten aloin järjestää naisille vihakursseja. Ne on ollut tosi suosittuja ja nyt peruskurssi, Vapauta vihasi -kurssin lisäksi on tullut tämmöinen vähän niin kuin jatkokurssi, Vapauta pyhä raivosi, jossa ollaan sitten myös paljon näiden ylisukupolvisten teemojen äärellä. Ja se, mitä mä ennen kaikkea olin, koska mä olin hymytyttöpatsas, niin tietenkin siis sisällä niin kun olin patsas, eli ulospäin näytti siltä, että on reipas ja kaikki sujuu hyvin ja sujuikin monelta osin, mutta se, mikä tuli vasta sitten myöhään niin kuin aikuisiällä käsittelyyn itselle, oli, että minkä takia olin usein väsynyt tai jopa jossain määrin uupunut, minkä takia niin kuin joidenkin ihmisten seurassa musta tuntui, että musta tuli erityisen jähmeä tai mä olin tiettyjen kohtaamisten jälkeen tosi väsynyt. Sen äärellä sitten tietenkin on täytynyt olla aika paljon. Ja edelleen jossain määrin olen, mutta en koe, että enää olen hymytyttöpatsas, vaan olen sillä lailla niin kuin tullut tietoiseksi tuosta omasta matkasta, että mitä se on oikeastaan tarkoittanut ja mitä se liiallinen kiltteys
on itsen kohdalla ollut. Ja se, mitä se on niin kuin erityisen paljon ollut, niin se on ollut siis rajattomuutta. Että mähän on ollut tietenkin tosi rajaton. Mulla ei ole ollut itsellä terveitä rajoja, ei ole ollut käsitystä siitä, missä mä alan, missä mä lopun. Se kaikki tietenkin liittyy tähän liialliseen kiltteyteen, että ei ole ymmärrystä niistä rajoista, koska ei niin kuin ole yhteydessä tunteisiin, eikä varsinkaan siihen vihan tunteeseen, eikä siihen terveeseen aggressioon ja terveeseen vihaan, mitä mä avaan myöskin tässä kohta enemmän. Joo. Ja mä olin hyvin tyypillinen, semmoinen niin kuin liiallisesti kiltit ihmiset on, että kun ajatellaan, että meillä on niin kuin kuminauha, joka venyy ja venyy ja venyy, kun me ollaan enemmän kiinnostuneita muiden ihmisten tarpeista ja tunnetiloista ja niiden täyttämisestä. Me venytetään vaan niitä omia voimavaroja ymmärtämättä yhtään, että missä tosiaan ne alkaa jo oikeasti loppuun ne voimavarat, niin mä oon ollut just sellainen, että mä venytin, kunnes jossain kohtihan siinä käy niin eri tilanteisiin liittyen, että se kuminauha katkee ja sitten pam, sitten tulee tunneräjähdys ja tekee mieli vetäytyä niin kuin kaikesta ja niin kuin, päästä ikään kuin pakoon sitä tilannetta, ja sehän ei ole millään tavalla tervettä eikä tasapainosta toimintaa, mutta se on hirveän ymmärrettävää sen kautta, että niin liiallisen kiltti ihminen toimii, kun ei ole ymmärrystä siitä, että missä kohtaa olisi se, milloin se kuminauha alkaa jo vähän kiristyä, niin siinä kohtaa pitäisi tunnistaa ne omat tarpeet, omat rajat, ja pitäisi osata tietenkin kommunikoida ne ensisijaisesti itselle ja sitten toiselle. Ja sitähän se niin kuin, semmoista harjoittelua tämä elämä nyt sitten on ollut. Et nyt voin sanoa, että no, tässä 45-vuotiaana nyt jo tunnistan itsestäni melko hyvin, milloin alkaa kiristää. Silti harjoittelen sitä edelleen, mutta se on niin kuin, nyt siellä eri tavalla niin kuin tietoisuudessa, sillä voin sanoa. Ja mä oon matkan varrella nyt liiallista kiltteyttä sitten tutkiskellut niin kuin sekä itteni kanssa että tietenkin työssä. Ja kun mä tein tuolla, ohjasin kuntoutuskursseja niin kuin Kelan järjestämiä aikoinaan ja sitten sen lisäksi toimivia työterveyspsykologina, niin siellä mä niin kuin erityisesti havahduin siihen, että kuinka niin kuin kollektiivinen ongelma tämä on meillä Suomessa, tämä liiallinen kiltteys. Että miten ihmiset, vaikka ne on kuinka uupuneita, niin ei millään haluaisi jäädä vaikka sairauslomalle töistä. Muutenkin niin kuin sinnitellään tosiaan sinne, että se kuminauha ihan oikeasti niin kuin katkee ja niin kuin uhraudutaan. Ja se on tietenkin meidän niin kuin kulttuurissa, ja kun katsotaan meidän historiaa taaksepäin, niin se on kauhean ymmärrettävää. Mutta se, mistä mä kiinnostuin sitten niin kuin vielä enemmän, oli se syyllisyyden tunne, että kun asiakkaat puhuu, ja se oli mulle itselle myös tosi tuttu, että ei voi jäädä vaikka sairauslomalle, koska siitä tulee niin syyllinen olo. Mä aloin sukeltaa tuohon syyllisyyden tunteeseen sit enemmänkin, koska se osui ja uppos niin sanotusti. Ja tunnistin tosiaan, kun mä olin se syyllisyyspersona, että niin kuin tässä on nyt joku tämmöinen juttu, että vihan tunne, oman tahdon, omien rajojen niin kuin puute, yhteys siihen vihan tunteeseen, se liittyy tähän syyllisyyteen. Nykyään mä puhunkin niin kuin vihan ja syyllisyyden pyhästä liitosta. Eli että ne pitää ymmärtää niin kuin molemmat, jotta me ymmärretään ylipäätään tätä ilmiötä, voisiko sanoa näin, liiallista kiltteyttä. Ja jotta me voidaan siitä vapautua, niin meidän pitää ymmärtää niin kuin koko
mä puhun niin kuin tunnedynamiikasta, meidän pitää ymmärtää perustunteita ja sitä nimenomaan, että mistä se syyllisyys ja siihen liittyvä niin kuin häpeä tai jopa syyllisyyden alla oleva häpeä plus pelko, että mihin ne liittyy. Eli tämä ei ole mikään niin kuin kevyt aihe, niin kuin varmasti tiedätte, että se ei ole niin vaan, että no, että mä tutustun mun rajoihin ja opettelen sanomaan ei. Sehän siinä on tietenkin hirveän tärkeää, niin pitää oppia tekemään, mutta sitten se, että minkä takia se on niin vaikeaa, minkä takia niin kun yhden pienen sanan sanominen aiheuttaa niin valtavan huonon olon, niin sitä mä pyrin tässä avaamaan teille tänään. Ja mä ajattelen, että aina kun me lähdetään niin kun toipumaan jostakin tai vapautumaan jostakin, niin meidän täytyy ensin ymmärtää se, että mistä me ollaan toipumassa. Ja sen takia mun mielestä niin kun sanat ja sanojen avaaminen on ihan valtavan tärkeää. Se on keskeistä, koska mä oon tullut siihen tulokseen, että ihmisten täytyy saada useimmiten ensin mielentasolla ymmärtää, että mistä tässä on niin kuin kyse, mitä tämä tarkoittaa. Ja se luo jo semmoista niin kuin psykologista turvaa, että me ollaan valmiimpia lähteä sitten niin kuin muulla tavalla kehollisesti myös ymmärtämään sitä, että okei, tai hyväksymään sitä, että tässä on niin kuin joku järki tässä hommassa, että nyt mä niin kuin ymmärrän, mistä on kyse. Ja mä oon itse semmoinen ihminen ollut, varsinkin ollut, ja oon kyllä edelleenkin, että mun pitää niin kuin saada itselle jotenkin, niin kuin, mun pitää saada ymmärtää se, että mistä tässä niin kuin ihan oikeasti on kyse tässä asiassa. Että miten tämän voi selittää sillä niin kuin maalaisjärjellä, mielellään ilman mitään psykologisia termejä. En ole koskaan tykännyt niistä, vaan jotenkin mä oon kokenut, että mun tehtävä on niin kuin avata asioita niin sillä lailla niin kuin, no, ilman niitä psykologisia termejä mahdollisuuksien mukaan. Joskushan niitä on pakko käyttää, mutta niin kuin, sillä lailla, että nämä asiat tulisi niin kuin mielentasolla ymmärrettäväksi ja sen kautta niin kuin itselle pureskeltavaksi ja kohdattavaksi, että okei, että nyt mä saan kiinni, että tollainhan mäkin toimin tai tosta mä kärsin, ja sitten vielä sen, että, niin kuin, että minkä takia se menee niin. Niin silloin mä ajattelen, että, että se on niin kuin se ensimmäinen tärkeä vaihe siinä toipumisessa, että me ymmärretään, että mistä tässä on kyse, miten tätä voidaan niin kuin sanallistaa ja avata, ja sitten sen jälkeen miettiä, että miten tästä lähdetään sit niin kuin käytännön tasolla toimimaan. Ja sen takia mä haluan ensin avata tuota sanaa kiltti, koska se on hirvittävän väärin ymmärretty sana meillä suomen kielessä, ja sitten kuitenkin se, että sitä käytetään aika paljon. Ja mä kuuloin aikoinaan kirjoittelemaan someen kiltteydestä, ja nimenomaan siis liiallisesta kiltteydestä, niin mä sain aikamoisia niin kuin palautteita, kommentteja, että miksi sä tämmöistä kirjoitat, että kiltteyshän on niin kuin maailman ihanin asia, ja maailmassa pitäisi olla paljon enemmän kiltteyttä, että se on ratkaisu kaikkeen. Ja mä oon 100% samaa mieltä, että kiltteys on ihana asia, sitä pitää olla enemmän, ja silloin me puhutaankin siitä aidosta kiltteydestä. Eli nykyään meidän pitää niin kuin avata näitä asioita vähän lisäämällä toisia sanoja, koska niin kuin, jotta ne tulee ymmärretyksi oikein. Eli sana kiltteys on sen takia ymmärretty väärin, että puhutaan ristiin rastiin yleensä aidosta ja epäaidosta kiltteydestä. Ja kun ne on kuitenkin kaksi eri asiaa. Aito kiltteys tarkoittaa sitä, hetkinen, mä pistänkin tuosta. Mennään tuohon jo vähän, että mitä tarkoittaa liiallinen kiltteys, niin mä avaan aitoa kiltteyttä. Eli aito kiltteyshän on hyvän tahtoisuutta, se on ystävällisyyttä, se on sitä
kaikkea tosi hyvää ja ihanaa, ja mä ajattelen, että se on meidän ihmisten niin kuin semmoinen perusominaisuus. Eli mä ajattelen, että jokainen ihminen on pohjimmiltaan aidosti kiltti. Mä ajattelen, että kaikki lapset on pohjimmiltaan aidosti kilttejä. Jos te mietitte pientä vauvaa, niin kuin, mitä muuta? Hän on aito, autenttinen, aidosti kiltti, ihana ihminen. Mä myös ajattelen niin, että jokainen ihminen niin kuin pohjimmiltaan tarvitsee tosi paljon sitä, että saa olla aidosti kiltti. Ja sehän on silloin, kun ihmisellä on kaikki asiat niin kuin suht koht hyvin, perustarpeet on kunnossa ja ei ole mitään akuuttia kriisiä elämässä meneillään tai niin kuin mitään semmoista, niin sehän on semmoinen niin kuin perusolotila. Et silloin on niin sanotusti se happinaamari on ensin itsellä ja silloin on helppo olla kiltti myös muita kohtaan. Ja se on tietenkin niin kuin aivan älyttömän ihana asia. Mutta sitten se, mistä mä tosiaan niin kuin aloin kirjoittamaan ja mistä tänään tässä kanssa nyt sit niin kuin puhutaan, on tämä liiallinen kiltteys. Ja se niin kuin voidaan määritellä myös sillä lailla, että se on niin kuin sitä epäaitoa kiltteyttä, näennäistä kiltteyttä. Mulle jotenkin on vakiintunut nyt toi niin kuin sana liiallinen tohon niin kuin, jotenkin sopii systeemiin mulle, koska mä ajattelen tosiaan niin, että jokainen ihminen on pohjimmiltaan aidosti kiltti, ja sitten sen päälle on rakentunut tätä epäaitoa kiltteyttä. Eli tavallaan me ollaan opittu tietynlaisia väärinkäsityksiä yleensä lapsuudessa, kun me ei olla tultu nähdyksi tunnetasolla riittävästi meidän vanhemmille, eikä välttämättä muillekaan aikuisille niin hyvin, niin silloin meillä on lähtenyt rakentumaan tämmöistä toisenlaista toimintatapaa, ja ennen kaikkea niin kuin meillä on lähtenyt rakentumaan niin kuin, erilaisia tapoja kiertää esimerkiksi se vihan tunne. Eli kun me ei olla saatu tuntea tervettä vihaa, meidän omaa tahtoa on niin kuin painettu alas, niin silloin ihmiselle rakentuu esimerkiksi tämmöinen kuin kiltteyden naamio. Eli tunnevyöhyketerapiaa olen opiskellut, niin siinä on loistava Antti Pietiäinen on kehittänyt tunnevyöhyketerapiaa, ja siinä on tämmöinen tunnedynamiikka-malli, jossa niin kuin on erilaisia naamioita, jotka rakentuu näiden aitojen tunteiden päälle ikään kuin. Eli silloin, kun se vihan tunne ei ole kadonnut minnekään, vaan se on siellä ihmisessä kuitenkin, mutta sitä ei saa näyttää, niin sitten meille tulee tämmöinen kiltteyden naamio, eli me tullaan hyväksytyksi niin kuin kilttinä. Ja se naamio on sitä epäaitoa kiltteyttä. Ja miten se sitten käytännössä näkyy, on niin, että ihminen laittaa muiden tarpeet omien tarpeidensa edelle ja huomioi muiden tunteita, omia tunteita enemmän. Eikä usein tunnista omia rajoja, eikä sen seurauksena tietenkään, jos ihminen ei tunnista omia rajoja, niin ei tunnista oikein muidenkaan rajoja. Ja sen takia tulee kaiken maailman yleensä sotkua ja draamaa ja oletuksia ja odotuksia, ja sen seurauksena sitten pettymyksiä, kun asiat ei olekaan selkeitä. Joo. Sitten mulle tuli itselle tommonen lause, kun mä oon tätä tässä nyt sitten mietiskellyt ja taas muutaman tekstin tuonne someen kirjoittanut tästä aiheesta, että liiallinen kiltteys on toimintatapa, jonka turvin ihminen pyrkii välttämään hylätyksi tulemista.
ja tulee sen seurauksena toistuvasti hylätyksi. Ja tämä on niin kuin silleen vähän niin kuin tavallaan tragikoomista jopa, ja sitten samalla kauhean ymmärrettävää, kun me katsotaan tätä todellakin niin kuin sieltä vähän syvemmästä näkökulmasta käsin. Eli sehän on niin, että liiallinen kiltteys on siis selviytymiskeino. Se on lapsuudessa kehittynyt selviytymiskeino, eli pohjimmiltaan kyse häpeätraumasta. Eli toisin sanoen lapsuuden kehityksellisestä traumasta. Juha Klaavu on kirjoittanut siitä tosi hyvän kirjan, ja siitä nyt niin kuin on tullut ihmisille paljon enemmän niin kuin ymmärrystä tuosta, mitä lapsuuden kehityksellinen trauma tarkoittaa. Ja sitähän se tarkoittaa, että me ei tulla lapsena tunnetasolla nähdyksi vanhemmille. Joo, no mä avaan sitä tuossa vielä kohta enemmän, mutta sen lisäksi siis, että se on liiallinen kiltteys on selviytymiskeino, niin se merkittävä osa sitä on myös se, että ihminen ei ole yhteydessä siihen terveeseen vihan tunteeseen. Joo. Mä sanon vielä tuosta sen verran, että mihin tulokseen mä oon niinku tullut tässä niinku oman työuran aikana ja elämän aikana, niin mä ajattelin, että liiallinen kiltteys on kyllä, että se on syy uupumukseen, ahdistukseen, pahoinvointiin. Eli kun meillä on rajat hukassa, niin se ei ole mahdollista, että ihminen voi silloin hyvin. Et me ollaan, niin kuin meidän tarkoitus olla täällä niin olemassa, että meillä on terveet rajat. Ja se on niin kuin semmoinen perusedellytys hyvinvoinnille. Ja sen mä tiedän, että kaikki kuulijat ymmärtää tämän niin kuin todellakin niin kuin vähintäänkin järjellä, että no näinhän se on, että totta kai, kyllä, että täytyy olla terveet rajat, täytyy olla itsen arvostaminen ja kunnioitus, täytyy olla toisten ihmisten arvostaminen ja kunnioitus, ja sen kautta kaikilla on niin kuin hyvä olla, rauha ja hyvä tahto, että se on niin kuin selvä juttu, mutta sitten se, että minkä ihmeen takia se on niin kauhean vaikeaa, niin nyt aletaan mennä siihen sitten enemmän. Joo. Eli miten me sitten päästäisiin vapaaksi siitä liiallisesta kiltteydestä? Ja luennon alaotsikkohan on, että ystäväksi terveen vihan kanssa, niin se vastaus on siinä osittain. Eli kun me tullaan ystäväksi terveen vihan kanssa, niin se vapauttaa meidät liiallisesta kiltteydestä. No, sen lisäksi meidän täytyy ymmärtää tosiaan, mitä tarkoittaa se syyllisyyden tunne siinä kaikessa. Ja tietenkin sitten tehdä monenlaista tunnetyöskentelyä, mutta keskeistä, mä oon tullut siihen tulokseen, että keskeistä niin kuin ihmisen hyvinvoinnissa on se, että ymmärtää vihan tunnetta. Ymmärtää, mitä se ihan oikeasti tarkoittaa meidän ihmisten kasvussa ja kehityksessä. Muuten se jää niin kuin hataraksi ja muuten me me jäädään elämään vähän niin kuin puolittain, puolielossa. Ja sen takia haluan avata myös vihan tunnetta tuossa tänään sen verran kun ehditään. Joo. Eli mä ajattelen, että
meidän on tärkeää ymmärtää, kun me lähdetään vapautumaan, toipumaan jostakin, meidän on tärkeää ymmärtää niin kuin sekä psykologinen näkökulma että systeeminen näkökulma. Ja nämä ei todellakaan sulje toisiaan pois, vaan ne tukee toisiaan. Ja mä oon sitä mieltä, että meidän pitää ymmärtää molemmat, jos me halutaan niin kuin ihan oikeasti vapautua jostain ja löytää sellaista aitoa hyvinvointia ja vaikkapa just sitä aitoa kiltteyttä, mitä kaikki tavoittelee. Ja kuoria pois päältä sitten sitä epäaitoa. Joo. Mä avaan tuossa vähän tuota psykologista näkökulmaa, vaikka ensin tuon lapsuuden kehityksellisen trauman kautta. Eli kasvu autenttisuuteen on äärimmäisen tärkeää. Meidän tehtävä tässä, tai elämässä on tarkoitus kasvaa autenttiseksi, eli itsenäistyä, tulla terveellä tavalla erilliseksi. Ja sehän tarkoittaa myös sitä, että se on aikuiseksi kasvamista. Eli itsestään, omasta elämästään vastuuta ottavaksi, autenttiseksi ihmiseksi. Ja lapsuuden kehityksellistä traumaa voi mun mielestä ymmärtää aika hyvin niin kuin sen kautta, mitä Gabor Mate, hän on unkarilainen lääkäri, huipputyyppi ja puhuu paljon traumasta ja myös vihasta ja siitä, kun meillä ei ole yhteyttä siihen, niin miten meidän niin kuin keho alkaa reagoida ja näin edespäin, hän on sanonut hyvin, että lapsella on 2 perustarvetta. Ensimmäinen on liittymisen tarve tai kiintymisen tarve, ja toinen tarve on autenttisuuden tarve. Ja sanon jo tässä kohtaa, että nämä samat tarpeet on siis tietenkin kaikilla meillä aikuisilla. Meidän sisällä on aina se sisäinen lapsi. Ja mitä vähemmän me ollaan saatu olla turvassa lapsina, eli toisin sanoen mitä vakavammasta kehityksellisestä traumasta me ollaan kärsitty, niin sitä enemmän se tosiaan on siellä jäässä tai patsaana se lapsi. Ja hän tietenkin haluaa, että hän tulee nähdyksi. Ja se on sit sitä tosi iso osa sitä toipumista, että me aletaan ymmärtää, että minkä verran sen lapsen liittymisen tarve on tullut täytettyä ja mikä sen hinta on ollut. Eli se tarkoittaa siis sitä, mitä Gabor Mate sanoo, että ensisijainen tarve on liittymisen tarve ja toissijainen tarve on tämä autenttisuuden tarve. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että lapsi ei voi ottaa riskiä siitä, etteikö hän tulisi jollakin tavalla hyväksytyksi vanhemmilleen, koska hän tarvitsee vanhempiaan yli kaiken. Eli jotta hän ylipäätään selvii hengissä, niin hän tarvitsee siihen vanhempiaan. Ja toiseksi, että jotta hän selviää niin kuin jossain määrin täysjärkisenä vähemmillä psyykkisillä vaurioilla, niin hänen täytyy saada tulla jollain tavalla hyväksytyksi, ja siihen liittyy tämä liittymisen, kiintymisen tarve. Mutta jos ne vanhemmat perheessä olevat aikuiset ei ole kovin tunnetaitoisia, ei ole kovin tietoisia, ei ole yhteydessä omiin tunteisiin, ei ole kovinkaan paljon läsnä,
lapsi ei tule nähdyksi, niin silloinhan tämä autenttisuuden tarve menee niin kuin ikään kuin sivuun. Se menee piiloon. Eli sille ei ole tilaa. Eli silloin meille lähtee kehittymään tämmöinen enemmän tai vähemmän niin kuin valheellinen minuus tai identiteetti. Ja mä sanon tässä kohtaa, että tämä ei ole kenenkään syy. Tämä ei ole niin kuin, tässä ei nyt niin kuin syytetä ketään. Täydellisiä vanhempia ei ole olemassakaan eikä kuulu ollakaan. Ja kyseessä on yleensä ylipäätään siis ylisukupolviset traumat. Ja Suomessahan ne on ollut aivan valtavat ja todella vakavat ja syvät. Sodat on ihan tuossa vasta nurkan takana. On selvitty sieltä, niin se on ihan selvä juttu, että niin kuin tunteille ei ole ollut sijaa. Että on selviydytty. On mekaanisesti hoidettu asiat, mutta semmoinen niin kuin läsnäolo, pysähtyminen ja niin kuin tietynlainen herkkyys ja lasten kohtaaminen, niin se on ollut toissijaista. Ja se on tärkeää ymmärtää, että sen takia niin kuin kaikki ihmiset kärsii jossain määrin lapsuuden kehityksellisestä traumasta, ja sitten toisilla on siitä niin kuin enemmän vauriota syntynyt. Ja jälleen, että kun me ymmärretään, että mistä on kyse, niin meidän on helpompi lähteä toipumaan, lähteä toipumisen tielle, kun tiedetään, mistä toivutaan. Ja hyvä asia on, että tämä niinku autenttisuus, eli se lapsen ja aikuisen myös tarve saada olla autenttinen, eli oma itsensä ainutlaatuinen yksilö, niin sehän ei ole siis kadonnut minnekään. Se ei tarkoita sitä, vaan että jos lapsena sille ei ole niin tilaa, vaan se menee piiloon. Eli se autenttinen osa sinusta menee piiloon, ja sehän odottaa, että se pääsee sieltä tulemaan esiin pikkuhiljaa sitten, kun sä lähdet tutustumaan sen sisäisen lapsen kautta esimerkiksi itseesi. Ja siinä on kyse ennen kaikkea tunnetyöskentelystä. Eli me lähdetään tutustumaan omiin tunteisiin. Joo. Ja joo, mä avaan mä avaan autenttisuutta tuossa vielä vähän, että mitä se niin kuin sanana tarkoittaa. Ja liittyy hyvin paljon nyt tuohon vihan tunteeseen, mutta mä avaan tässä kohtaa jo vähän sitä, että mitä sillä niin kuin tarkoitetaan. Niin siis autenttisuushan tarkoittaa sitä, että ihminen on olemassa. Autenttinen ihminen on olemassa. Ja tässä on jo niin kuin, että 2 sanaa, olla olemassa, niin näähän on niin kuin, sisältää ihan valtavasti asioita. Eli me ei olla täällä vain tekemässä, niin kuin syyllisyyspersoona ajattelee, vaan me ollaan täällä olemassa. Ja olemisesta käsin me tehdään asioita. Silloin me ei uuvuta. Ja silloin on rajat kunnossa, ja silloin on semmoinen syvällä oleva tietoisuus siitä, että sä oot arvokas ja sulla on lupa olla täällä. Sulla on lupa ottaa sun oma paikka, sulla on lupa niin kun, ottaa tilaa, sulla on lupa mennä kohti sun unelmia, sun potentiaalia, sulla on lupa palautua, sulla on lupa elää niin kun, tasapainoista sun näköistä hyvää elämää. Eli autenttisuus on sitä, että ihminen on olemassa ennen kaikkea. Ja sen lisäksi se on sitä, että ihminen on erillinen, eli terveellä tavalla erillinen, ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan terveellä tavalla eriydytty meidän vanhemmista. Avaan sitä kohta lisää. Et erillinen ihminen on sellainen, jolla on terveet rajat. Eli hän ei, niin kun hän on muiden ihmisten kanssa, niin hän ei katoa muihin ja lähde niin kuin uppoutumaan
heidän tunteisiin ja tunnetiloihin ja reagoimaan sen kautta tai just miellyttämään tai sopeutumaan semmoisiin olosuhteisiin, mitkä on hänelle huonoksi ja näin, vaan hän tunnistaa ne itsessään. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö me oltaisi empaattisia, vaan nimenomaan autenttinen ihminen, hän on erittäin empaattinen ihminen. Hän pystyy tuntemaan myötätuntoa muita kohtaan. Hän tuntee myötätuntoa itseä kohtaan ja sen kautta myös muita kohtaan, mutta niin kuin samaan aikaan me pysytään niin kuin itsessämme läsnä. Ja se nyt on esimerkiksi ainut tapa tehdä terapiatyötä, että jos mä menisin jokaisen mun asiakkaan tunnetilaan ja tilanteeseen mukaan, niin mä en todellakaan olisi tässä puhumassa, vaan se olisi ihan äärimmäisen uuvuttavaa. Ja niinhän se mulle siis psykologin työn ensimmäiset vuodet olikin, että mähän olin jo vaihtamassa siis työtä. Ajattelin, että mä lähden opiskelemaan sisustussuunnittelijaksi, kun sekin kiinnostaa, niin mä ajattelin, että eihän tätä jaksa, siis ei hullukaan jaksa tehdä tämmöistä työtä, mutta mä olin rajaton, mä olin liiallisen kiltti, niin kiitos siitä, että aloin uupua jo silloin ja lähdin sitten niin kuin omalle matkalle työskentelemään itteni kanssa. Autenttisella ihmisellä on niin kuin yhteys myös siihen, siis tietenkin siihen terveeseen vihaan, minkä nyt olen sanonut monta kertaa, mutta yhteys terveeseen syyllisyyteen. Ja sen kautta, että ihmisellä on yhteys terveeseen syyllisyyteen, niin ihmisellä on aina ymmärrys siitä, mitä tarkoittaa vastuu. Eli että me ollaan ensisijaisesti vastuussa itse omasta elämästämme. Ja aikuisina ihmisinä me todellakin niin kuin joudutaan sen kanssa sitten eri tavoin tietenkin niin kuin sitä eri tavoin eri asioissa miettimään, että mitä se milloinkin tarkoittaa. Ja päätökset ei ole koskaan, niin kuin, tai että kun ollaan elämän arvojen ja vastuualueiden äärellä, niin voidaan joutua tekemään vaikeita päätöksiä ja semmoisia valintoja, mistä kaikki ei tykkää tai kaikki ei ole samaa mieltä, mutta että ne on semmoisia, mitkä niin kuin, mitä itse täytyy tehdä. Ja ennen kaikkea siis autenttisuus tarkoittaa sitä, että ihminen on kokonainen. Eli jos me ajatellaan, että liiallisesta kiltteydestä kärsivä ihminen, hänhän ei ole niin kuin kokonainen, vaan hän on vain niin kuin osittain olemassa. Hän ei ole täysin olemassa. Että hän on usein paljon tekemässä, vähemmän olemassa. Ja sitten hän on tekemässä siis muita varten, ei yleensä välttämättä tee itseään varten kauhean hyviä asioita, ei huolehdi välttämättä perustarpeistaan niin kuin itseään varten, mutta huolehtii hirmu paljon vaikka lastensa tarpeista tai kumppaninsa tai ystävien tai työkavereiden tarpeista. Ja valitettavasti tulee siinä joskus sit myös toisten tontille, mikä ei ole ollenkaan hyvä asia, koska on taas tämä rajattomuus täällä. Eli autenttisuus on sitä, että on olemassa kokonaisena ihmisenä. Ja Carl Jung on tästä loistavan lauseen sanonut, I'd rather be whole than good. Eli on mieluummin kokonainen kuin hyvä. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikissa meissä ihmisissä on kaikki osat. Täällä ei ole enkeleitä, vaan on vain ihmisiä. Eli kaikissa on hyvä ja paha tai valo ja varjo. Ja meissä on kaikissa niin kuin semmoisia kohtia, mitä ei ole niin kuin välttämättä mukava itsessä tutkia tai katsoa, mutta se on välttämätöntä, jos me halutaan voida hyvin. Joo. Eli se autenttisuudesta ja noin. Mietin, ehkä mä avaan vähän, kun se on nyt tuossa kirjoitettuna toi systeeminen näkökulma. Mä avaan sitä tässä kohtaa vähän ja sitten mennään tuohon vihaan. Eli
joillekin saattaa olla tuttua mitä toi systeeminen näkökulma tarkoittaa, mutta en oleta, että on tuttua, niin mä avaan sitä vähän. Ja se tarkoittaa siis, mä tarkoitan tuolla siis sitä, että me ollaan aina systeemin osia, eli ensisijaisesti me synnytään meidän lapsuuden perheeseen, joka on perhesysteemi, ja me ollaan siellä osa sitä systeemiä. Ja mulle itselleni tässä toipumisen ja tiedostamisen matkalla niin ihan kaikista tärkeintä on ollut konstellaatiotyöskentely. Ja sitä ennen oli tosi tärkeää ja avaavaa oli ymmärtää ylisukupolvisuutta, ylisukupolvisia traumoja. Sitä, että me ei olla täällä, niin kuin, ei se, että meille ei vaan tupsahda jotkut haasteet ja joku ahdistus ja syömishäiriö tai hymytyttöpatsastelu ei vaan tupsahda meille niin kuin yhtäkkiä, että aha, no tuolla on vähän tuommoista vaikeampaa. Vaan me ollaan todellakin niin kuin systeemin osia, ketjujen osia myös niin, että meidän niin kuin molempien äidinpuolen, isänpuolen sukujen tarinat ja käsittelemättömät traumat vaikuttaa meihin. Ja myös se kaikki hyvä, mitä sieltä tulee, niin se vaikuttaa meihin. Ja eli se on ollut semmoinen, mikä itseä on niin kuin helpottanut ja kiehtonut ihan valtavasti jo niin kuin pitkän aikaa, mutta sitten oikeasti voisi sanoa, että sitten lähti niin kuin jytisee, kun tutustuin tuohon konstellaatiotyöskentelyyn. Ja siitä lyhykäisesti sen verran, että se on siis kyseessä saksalaisen terapeutin, alun perin pappi, Bert Hellinger, hänen kehittämä terapeuttinen menetelmä. Ja siitä on erilaisia niin kuin, vähän niin kuin variaatioita nykyään, mutta se, minkä hän ensin kehitti ja mitä mäkin olen nyt sitten opiskellut ja jatkan edelleen, on perhekonstellaatio. Ja siinä niin kuin me tutkitaan ja koetaan sitä, että mitä se niin kuin omassa perhesysteemissä eläminen, kasvaminen on niin kuin tarkoittanut. Ja miten ne niin kuin systeemit, mitä sieltä me ollaan opittu, niin on myös siinä omassa systeemissä ja niin kuin näyttäytyy meidän elämässä aina jollakin tavalla. Ja sitä enemmän, mitä vähemmän me ollaan niin kuin niistä tietoisia, niin sitä enemmän ne yleensä näyttäytyy. Eli tämmöinen niin kuin psykologian termein niin kuin trauman toistopakko on just niin kuin ymmärrettävää tämän ylisukupolvisuuden systeemisyyden kautta, että yleensä me jollain tavalla tiedostamattamme hakeudutaan vaikka semmoisiin samanlaisiin olosuhteisiin, mitkä meillä on ollut vaikka lapsuudessa, tai samantyyppisiin parisuhteisiin, ystävyyssuhteisiin, työjuttuihin, mitä tahansa, ja me tavallaan toistetaan sitä, mikä meillä on tuttu ja turvallista, mutta sitten se, että se ei välttämättä aina ole ollenkaan niin kuin hyväksi. Niin se on sitten niin kuin, että jos mietitään liiallista kiltteyttä, niin se, mitä toki niin kuin psykologinen näkökulma avaa myöskin, että meillä on tarve kasvaa autenttiseksi ja sinne terveeseen erillisyyteen, niin sitten jotenkin niin kuin mä koin, että konstellaatiotyöskentelyn kautta mä vasta niin kuin todellakin ymmärsin, että miten syvällä meillä onkaan se tarve olla kiltti, tarve miellyttää meidän vanhempia ja nimenomaan siis niin kuin tarve kuulua joukkoon, tarve kuulua perheeseen, tarve kuulua sukuun. Ja tämä on niin kuin ihan valtavan biologinen tarve, mutta sitten ennen kaikkea se, että miten se on niin kuin meihin sisään rakennettu sillä lailla systeemisesti, niin sen ymmärtäminen erityisesti niin kuin kehollisesti oli mulle semmoinen
tosi vapauttava. Ja toki konstellaatiotyöskentely niin kuin jatkuu ja en siitä halua luopuakaan, vaan haluan sitä enemmän tuoda myös ihmisten tietoisuuteen. Mutta siinä se näkökulma niin kuin punaisena lankana on, että se työskentely, jos me tehdään vaikka konstellaatiotyöskentelyä, niin se on kasvua lapsen sokeasta rakkaudesta kohti aikuisen tietoista rakkautta. Ja tässä tämä nyt on niin kuin avattuna. Ja toi sana lojaalius on se, niin kuin, kun mä sanoin, että Gabor Mate sanoo, että meillä on tarve niin kuin liittyä, niin systeemisellä kielellä se on, että meillä on tarve kuulua perheeseen. Ja sen takia lapsi on aina lojaali vanhemmalleen. Ja se tarkoittaa sitä, että lapsi rakastaa sokeasti vanhempaansa, eli hyväksyy kaiken, sopeutuu, muokkaa tarvittaessa itsestä sellaisen, mitä vanhempi haluaa, ja toimii siellä perheessä niin, että siellä niin kuin vähintään semmoinen näennäinen harmonia säilyy. Siellä ei välttämättä ole hyvä olla, siellä voi olla tunnekylmä ilmapiiri, kohtaamattomuutta, mitä tahansa, vanhempien tiedostamattomuudesta johtuvaa, mutta lapsi sopeuttaa itsensä aina niihin olosuhteisiin, koska lapsi on lojaali vanhempaa kohtaan. Ja silloin lapsi ymmärtää muun muassa sen, että jos hänellä ei ole mahdollisuutta ja tilaa olla siellä autenttisena itsenä, niin silloin hän ei sitä tilaa ota. Ja tästä syntyy sitten se kiltteyden naamio, mikä on mun mielestä ihan aivan valtavan yleinen täällä meillä Suomessa. Eli silloin lapsi pienentää itseään, tekee itsestään mahdollisimman joissain tapauksissa näkymättömän, joissain tapauksissa jotain muuta. On erilaisia rooleja, mitä lapsi sitten ottaa, ja parhaimmillaan eri tilanteissa ne vaihtelee sen mukaan, mitä se niin kuin perhesysteemi tarvitsee. Ja tämä on niin kuin se, toisin sanoen, tämä on se lapsuuden kehityksellisen trauman, niin kuin tämä on sama asia. Tämä on vaan niin kuin toisin sanoen vähän selitetty. Joo. Ja nyt me mennään siihen vihan tunteeseen. Ja me palataan varmaan vähän vielä lisää tuohon systeemiseen, mutta nämä on kaikki mä puhun tähän niin kuin vähän sikin soki, mutta tämä on kaikki niin kuin samaa asiaa. Nämä kaikki liittyy niin kuin toisiinsa. Joo, eli siis sekä psykologisessa näkökulmassa että systeemisessä, niin se varsinainen juttu, mistä meidän täytyy vapautua, kun me halutaan vapaaksi liiallisesta kiltteydestä, on se, että me vapaudutaan siitä vääristyneestä syyllisyydestä. Ja että me vapaudutaan sieltä terveeseen syyllisyyteen. Ja siihen me tarvitaan ennen kaikkea vihatyöskentelyä. Kaikenlaista tunnetyöskentelyä tietenkin, että me ei työskennellä vaan vihan kanssa koskaan, vaan itse asiassa kun me työskennellään vihan kanssa, niin me työskennellään aina kaikkien tunteiden kanssa. Niin kuin mä tuossa sanoin jo vähän aiemmin. Mutta niin kun se, että me ymmärretään, kuinka merkittävä rooli tuolla vihalla on siinä, että me lähdetään löytämään niin kun sitä autenttista itseä, ja jotta me voidaan kasvaa kohti aikuisen tietoista rakkautta. Eli me päästään sieltä lapsen sokeasta rakkaudesta, niin kun, että me pystytään kasvamaan, että me ei jäädä pieneksi. Liiallisesta kiltteydestä kärsivä ihminen hän on jäänyt pieneksi. Hän ei ole päässyt sinne omaan potentiaaliin, eikä niin kuin elämässä usein puuttuu
puuttuu niin kuin nautinto ja ilo ja niin kuin semmoinen no, tasapaino, hyvinvointi, palautuminen ja kaikki semmoinen, mikä tuo sit sitä hyvää, niin se on yleensä liian pienessä roolissa siellä. Sen takia meidän pitää ymmärtää, minkä takia se viha on niin tärkeää. Ja tässä kohtaa mä taas avaan nyt tätä sanaa, koska sen lisäksi, että kiltteys on väärin ymmärretty, niin toinen, mikä on ehkä jopa vielä enemmän väärin ymmärretty niin kuin sanana Suomessa, on viha. Eli puhutaan niin kuin ristiin rastiin, niin kuin ihmiset puhuu eri asioista. Ja sen takia mun mielestä se on ihan niin kauan niin kuin turhaa puhetta, kun ei ensin avata, että hei, mitä sä tarkoitat tällä. Koska on taas aivan täysin eri asia, puhutaanko me terveestä vihasta vai epäterveestä vihasta. Ne on kaksi eri asiaa. Eli taas tämä, että pitää ymmärtää se, että mistä me nyt oikeastaan puhutaan. Ja me ei voida sanoa, että viha on huono asia, jos niin kuin, ei niin kuin avata yhtään enempää. Ja niin kuin, kyllä, epäterve viha on huono asia, mutta silläkin on syynsä, sitä voidaan katsoa, minkä takia sitä siellä on. Ja terve viha sen sijaan, niin se on ihan siis tajuttoman hyvä asia. Se on välttämätön tunne, että ihminen voi olla taas olemassa. Ja että ihminen voi ylipäätään hyvin. Me ei niin kuin, ilman tervettä vihaa ihminen ei kerta kaikkiaan voi voida hyvin. Ja mä puhun nyt, että tämä on niin kuin sama asia kuin terve aggressio. Eli se on meissä oleva voima, meissä oleva energia, joka pitää meidät hengissä ensisijaisesti, ja se saa meidät toimimaan. Ja se tukee kaikkea hyvää, se tukee kasvua, se tukee rakkautta, se haluaa asettaa terveet rajat, jotka tukee kasvua ja rakkautta. Eli terve viha on niin kuin kaiken hyvän alku ja juuri, voisi sanoa näin. Ja se liittyy semmoiseen tärkeäseen psykologiseen prosessiin kuin eriytymiseen. Ja tämä on tietenkin nyt, niin kuin mä tässä katselen vähän kelloa, meillä on joko tunti mennyt, mutta mulla ei ole tässä nyt niin kuin, ei ole sillä lailla aikaa käydä niin kuin koko tätä settiä, mitä mä yleensä käyn noilla niin kuin vaikka omia kursseilla ja näin, on niin siis valtavan tärkeästä ja isosta asiasta kyse, mutta mä avaan tämän ihan niin kuin lyhykäisesti näin, että jotta me voidaan lähteä sille itsenäistymisen matkalle, ja jotta me niin kuin voidaan ylipäätään niin kuin kasvaa aikuisiksi, niin meidän täytyy ensisijaisesti eriytyä ensin meidän äidistä ja sitten myöskin isästä. Mutta äidin kanssahan meillä alun perin on se semmoinen symbioottinen äiti-vauva niin kuin suhde, niin siitä eriytyminen alkaa tapahtua luonnollisesti, koska tämä on kaikki, terve viha on luonnollinen tunne, perustunne, tosi tärkeä, niin sen takia noin siellä 2-3-vuotiaana uhmaikäisenä me lähdetään eriytymään siitä äidistä luonnollisesti, eli me huomataan, että me ei olla yhtä äidin kanssa ja mehän niin kuin halutaan lähteä tutkimaan tätä elämää ja maailmaa ja ei haluta jäädä sinne niin kuin kiinni äitiin. Ja tähän niin kuin irrottautumiseen tarvitaan valtavasti voimaa. Ihan hirvittävän paljon tähän tarvitaan voimaa. Ja siinä muun muassa, se on tietenkin jo paljon täällä aiemminkin ihmisellä terve aggressio, mutta siinä se on niin kuin helpoiten ymmärrettävissä tämän uhmaajan kautta. Ja tässä on tietenkin monta niin kuin, vaikuttavaa seikkaa, mitä täytyy ottaa huomioon ja ymmärtää, eikä mennä niihin nyt sitten sen kummemmin, mutta joka tapauksessa se, että meillä Suomessa mun mielestä on tosi paljon, koska meillä on tosi paljon liiallista kiltteyttä, meillä on tosi paljon uupumusta,
jaksamisen haasteita, niin mä katson sitä sillä lailla psykologina, että meillä on tosi paljon eriytymisen ongelmia. Eli tosi iso osa ihmisistä ei ole eriytynyt äidistä terveellä tavalla. Ja tämän mä näen taas ylisukupolvisena ongelmana, koska sitten taas usein meidän omat äidit ei ole eriytyneet omista äideistään jne. Eli tämä siirtyy ja siirtyy. Ja sen lisäksi, että Suomessa yleisin kiintymyssuhdemalli on välttelevästi kiintynyt. Eli suuri osa ihmisistä on turvattomasti kiintyneitä, niin se asettaa tähän jo niin kuin oman haasteen, että jos meillä ei ole semmoista riittävää turvallista pohjaa, turvallista kiintymyssuhdetta siitä, niin meidän on ylipäätään silloin vaikeampi eriytyä. Mistä me eriydytään, jos siellä ei ole niin kuin taas sitä olemassa olevaa äitiä? Eli tässä meidän täytyy ymmärtää tämmöisiä niin kuin psykologisia lainalaisuuksia, että silloin me jäädään, joka tapauksessa me jäädään niin kuin vähän roikkumaan sinne äitiin, me jäädään vaille rakkautta, vaille niin kuin nähdyksi tulemista, vaille turvaa, niin silloin se eriytymisprosessi menee jo niin kuin sen kautta yleensä vähän pieleen. Tai siis ei, no joo, se menee pieleen, koska se ei täyty. Se ei niin kuin riittävällä tasolla, niin kuin me ei saada sitä kehitysvaihetta niin kuin käytyä läpi, vaan se jää vähän vaillinaiseksi. Ja silloin usein se näkyy niin, että niin kuin ihmiselle kehittyy varsinkin se kiltteyden naamio, mutta sitten siellä on tietenkin myös monenlaista muuta niin kuin haastetta, mikä on sitten lapsuuden kehitykselliseen traumaan liittyvää, eli siihen syyllisyyteen ja häpeään, mitkä on siellä sitten tietenkin niin kuin mukana koko ajan tässä kaikessa sopassa. Joo, mutta terve viha on semmoinen, niin kuin jotkut vierastaa ylipäätään sitä sanaa viha, että se on jo niin kuin sanana joillekin niin kuin pelottava tai semmoinen, että ei kukaan saa olla vihainen tai vihasta seuraa vaan kaikkea huonoa, niin silloin tosiaan puhutaan patoutuneesta vihasta. Että jos sä haluat, niin sä voit niin kuin miettiä tervettä vihaa sanoilla oma tahto esimerkiksi. Niin sen kautta se tulee ymmärrettävämmäksi, että ilman omaa tahtoa ei täällä kukaan voi voida hyvin. Jos ei sulla ole yhtään omaa tahtoa, niin sä oot niin kuin lattiamatto. Meillä on lupa ilmentää meidän omaa tahtoa ja meillä on lupa olla täällä olemassa. Mutta silloin kun tämä eriytymisvaihe niin kun ei pääse kunnolla toteutumaan, just usein siitä syystä, että siellä on turvattomuutta taustalla, ja sitten erityisesti siitä syystä, että just että äiti ei ole eriytynyt omasta äidistään, tai että hän ei ole niin kuin itse sinut oman vihansa kanssa, vaan pelkää oikeasti omaa voimaansa. Et kun me ihmisethän ollaan semmoisia, että me ei pelätä niin paljon meidän omaa pimeyttä, kun me pelätään oikeasti meidän valoa ja meidän voimaa. Niin tämän ymmärtäminen niin, että jos ei äiti ole käynyt niin kuin sitä omaa, hän ei ole tutustunut yhtään siihen omaan terveeseen aggressioon, terveeseen vihaan tai mihinkään tunteisiin, niin hän pelkää lapsen niin kuin voiman ilmentämistä silloin. Ja lapsi nappaa tämän pelon heti, että aha, tämä ei mahdu tänne, eli autenttisuus ei mahtunut tänne, pistetään se piiloon. Ja tämä on jo se, että meillä lähtee niin kuin se kiltteyden naamio kehittymään, ja samalla tapahtuu niin, että se terve viha sieltä niin kuin patoutuu. Eli se menee piiloon, ja me opitaan niin kuin nieleskelemään se pois. Eli kun me ei saada olla olemassa, me ei saada ilmaista itseämme autenttisesti, niin silloin me aletaan himmentää sitä omaa valoa ja tullaan niin kuin muille mukaviksi. Siitä se alkaa se kaikki miellyttäminen ja kiltteys. Toiset sitten on enemmän ehkä kapinallisia kuin toiset, mutta mä väitän, että suurin osa meistä on ollut sitten enemmän semmoisia mun kaltaisia hymytyttöpatsaita, että ei ole lähdetty niinku ihan hirveästi kapinoimaan. Koska
jos me ollaan myös nähty perheessä, että joku on kapinoinut ja ei ole käynyt hyvin, niin sittenhän lapsi katsoo sen, että okei, tätä ei kannata ehkä tehdä sitten samoin, jos haluaa mahdollisimman paljon hyväksyntää. Eli epäterve viha on niin kuin patoutunutta vihaa. Eli se on sitä, että se energia on niin kuin tiivistynyt sisälle, että kun ei saa olla, ei saa olla olemassa. Ja usein se kääntyy niin kuin meitä itseä vastaan. Ja sitten kun on kyseessä tosiaan lapsuuden kehityksellinen trauma, niin sitten siihen sisältyy tämmöistä niin kuin just sitä vääristyneen syyllisyyden tunnetta ja sitä häpeää, että en mä niin kuin oikeastaan, että mä oon vääränlainen tai mun pitäisi olla jotenkin toisenlainen, mun pitäisi tehdä enemmän tai mun pitäisi tehdä eri tavalla tai mun pitäisi olla eri tavalla tai mun pitäisi olla jotain muuta. Eli siellä on niinku tullut sit niinku tosi paljon yleensä semmoisia väärinkäsityksiä siihen omaan olemiseen liittyen, mikä lähtökohtaisesti pitäisi olla kauhean yksinkertaista ja selkeää. Silloin kun rakkaus virtaa, niin se on aina selkeää, mutta kun sinne tulee niitä jumeja, tulee tunnelukkoja, niin se on täynnä väärinkäsityksiä, se systeemi. Et mä ajattelen usein, että monet perhesysteemit on niinku täynnä hämmennystä, väärinkäsityksiä. Rakkaus ei virtaa, koska siellä on niin paljon sitä ylisukupolvista taakkaa. Eli epätervettä vihaa voi kuvata niin, että ihminen ei ole tullut silloin nähdyksi omana itsenään. Ja silloin toisin sanoen ihminen tulee hylätyksi. Ja aina kun me tullaan hylätyksi, tunnetasolla hylätyksi, niin se aiheuttaa meille patoutunutta vihaa. Ja mitä enemmän tätä niin kuin on joutunut kerryttää, niin sitä enemmän siellä on. Ja sitten kuinka ollakaan, sitä enemmän ihmiset yleensä sitten pelkää sitä, että kun se täältä ulos räjähtää, että kun mä niin kuin otan tulpan pois, niin mitä sitten tapahtuu? Että niin kuin, satutaks mä jotain tai niin kuin, hajotaks mä niin kuin koko talon tai niin kuin ihmiset, siis ihan oikeasti siis pelkää sitä, että mitä se sitten, kun mä päästän sen niin kuin valloilleen. Ja näiden asioiden äärellä me ollaan esimerkiksi nämä naisten vihakursseille, että eihän se sieltä, niin kuin, että harva meistä niin kuin, tekee sen kanssa yhtään niin kuin mitään vakavaa, ei satuta ketään toista eikä mitään semmoista, mutta että se on käsin kosketeltavaa, kuinka suuri se pelko on. Ja sitten kun me ymmärretään se, että lapsi on niin kuin 2-3-vuotiaana, hän on siis aggressiivisimmillaan, kun hänen kuuluukin olla, koska silloin hän niin kuin on täynnä sitä kaikkea voimaa, minkä kanssa hänen olisi tarkoitus lähteä kasvamaan niin kuin autenttiseksi. Olisi tarkoitus, mutta hän ei saa siihen tukea. Niin hän pelkää myös sitä omaa voimaa. Ja sen takia se on niin hirveän tärkeää, että siinä olisi aikuinen, suuri aikuinen, joka olisi itsetunne taitoinen ja tietoinen, joka pystyy niin kuin, olemaan turvana sille lapselle. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin ei himmennä sitä lapsen valoa ja voimaa, ei, niin kuin, ei niin kuin latista, lannista, alista sitä lasta, eikä varsinkaan häpäise sitä. Ja tietenkin samalla asettaa rajat. Eli että mitä tahansa sä et voi tehdä sen sun voiman kanssa, kun sitä on hirveän paljon ja siihen tarvitaan rajat. Ja se onkin nyt sitten se terve syyllisyys. Eli se lähtee kehittymään siellä tietenkin ihan sieltä jo varhaislapsuudesta, että miten se vanhempi mallintaa niitä rajoja. Että kun sulla on nyt tämä voima, niin mitä täällä sen kanssa voi tehdä? Ja se on usein siellä jäänyt sitten niin kuin tosi lapsen kenkiin, että ei ole ollut sitä tervettä syyllisyyttä siellä kodin ympäristössä, vaan siellä on enemmän ollut sitä vääristynyttä syyllisyyttä. Ja sitten on opittu niin kuin syyllistymään. Eli tyypillistä on se, että kun kiltti ihminen lähtee toipumaan liiallisesta kiltteydestä, sitten kun hän sanoo ei, niin hänelle tulee ihan valtavan syyllinen olo. Ja tämä niin kuin pohjaa tähän systeemisyyden niin kuin ymmärtämiseen, että jos
sä et ole saanut koskaan vanhemmille olla näkyvä. Sä et ole saanut tulla hyväksytyksi niin kuin sun kaikkien tunteiden kanssa. Myöskään sun haavoittuvuuden kanssa, sun voiman kanssa, sun kaiken niin kuin epävarmuuden kanssa, että kun ihmiset kaikki tekee virheitä ja epäonnistuu, ja se kaikki kuuluu terveeseen syyllisyyteen, että ihminen on epätäydellinen ja keskeneräinen. Ja jos emme saada niin kuin olla niiden kanssa, niin sitten meillä on sisäänrakentunut sellainen tunne, että me ei saada, niin kuin, emme saada sanoa ei, koska vanhemmille ei saanut sanoa. Ja silloin meidät valtaa, niin kuin mä puhun aina että meidän omasta systeemistä, että meidän systeemi valtaa se syyllisyys, ja se on silloin siis vääristynyttä syyllisyyttä, se ei ole tervettä. Et sä tee mitään väärin siinä, jos sä sanot ei semmoiseen asiaan, mitä sä et ihan oikeasti halua tehdä. Jos sä et vaikka halua tehdä ylitöitä, niin sulla on lupa sanoa ei. Sä et siinä sä et tee mitään väärää siinä. Ja ehkä huono esimerkki, mutta siis joka tapauksessa ymmärrätte sen, että mieli ymmärtää sen, että enhän mä ole tehnyt mitään väärää, mutta se koko keho reagoi. Ja sen takia meidän pitää ymmärtää se alkuperä, että mistä tämä tämmöinen vääristynyt syyllisyys tulee, miksi se hyökkää sieltä sen jälkeen, kun mä kerrankin yritän tehdä itselle jotakin hyvää ja olla itseni puolella, niin sitten mulla on sellainen tunne, että mä teen väärin. Niin se liittyy tähän perhedynamiikkaan. Eli sitten meidän täytyy nähdä, että aivan, että siellä on ollut niin sanotusti siis pienet vanhemmat. Eli systeemisellä kielellä pieni tarkoittaa sitä pieneksi jäänyt vanhempi on se, joka ei ole sillä lailla työstänyt ja ratkaissut omia vanhempisuhteitaan, eli hän on jäänyt vaille rakkautta ja nähdyksi tulemista omilta vanhemmiltaan, ja hän on jäänyt tavallaan siihen pienen, ehkä vähän uhrin rooliin kiltiksi, ja sitten usein tiedostamattaan tarvitsee omia vanhempiaan. Todellakin tarvitsisi omia vanhempia, mutta sitten tässä elämässä tarviikin niitä omia lapsia. Ja silloin ne roolit on väärinpäin. Eli se ei kuulu olla niin, että vanhempi on pieni ja lapsi suuri. Eli silloin se tarkoittaa just sitä, että se lapsi ei saa olla yhtään autenttinen, vaan hän on yleensä se taakankantaja, liiallisen kiltti, syyllistyjä ja näin. Eli kantaa toisin sanoen sitä pientä vanhempaa. Ja pienelle vanhemmalle sä et saa olla autenttinen, sä et saa olla näkyvä, koska se vanhempi ei kestä, kun hän ei ole tehnyt siellä sitä omaa tunnetyöskentelyä. Ja tämmöisestä vanhemmasta itsenäistyminen on kauhean haasteellista, koska vanhempi ei tue sitä, vanhempi ei tavallaan täytä sitä hänelle annettua tärkeintä tehtävää, joka on ymmärtää se, että rakkaus on vapaus, ja että sä et voi oikeastaan mitään muuta kuin tukea sun lasten itsenäisyyttä, ja sen kautta välit voi olla läheiset ja lämpimät, mutta jos ne roolit on väärinpäin, niin tulee aina paljon ongelmia. Ja tämän ymmärtäminen on iso osa vihatyöskentelyä mun mielestä, että me ymmärretään, että mistä nämä tämmöiset, mistä nämä väärinkäsitykset ja huonot olot tulee, miksi meidän on vaikea hyväksyä niitä terveitä rajoja ja miksi me helpommin lähdetään syyllistämään itseä tai joskus syyttämään muita ja olemaan semmoisessa draamassa. Koska sitä enemmän, kun me ei ymmärretä ja me ollaan kilttejä, sitä enemmän meistä tulee ajan myötä katkeria. Koska se happinaamari ei ole ollut itsellä, omat tarpeet ei ole täyttynyt, niin kiltteyden naamio voi olla ajan myötä sitten semmoinen katkeruuden naamio. Ja silloin ei ole kellään kivaa. Ei tietenkään, ei katkeruudesta kärsivällä itsellä eikä varsinkaan hänen läheisillään. Eli sitähän me ei toivota. Mutta mitä pidempään sä oot liiallisen kiltti, niin sitä todennäköisemmin susta tulee jossain vaiheessa katkera. Ja tämä on taas tämmöinen sana, että mä kuulen tosi paljon kursseilla, että ei, kun mä en haluaisi olla katkera, mutta tai näin, niin sitten aina keskeytään sanoa, että joo, mutta kun sä oot, niin oo vaan. Että anna itselle lupa olla katkera, koska joka ikinen on ainakin vähän katkera, jotka kärsii lapsuuden kehityksellisestä traumasta, ja kaikki kärsii jossain määrin, niin kaikissa meissä ihan varmaan löytyy joku juttu semmoinen, että voi
edes ymmärtää, mitä se niin kuin katkeruus voi olla. Ja toisilla sitä sitten on enemmän. Ja sen työstäminen lähtee siitä, että myöntää sen, että katkeruus on patoutunutta vihaa. Se on sitä, että ei ole tullut nähdyksi, on tullut väärin ymmärretyksi, ja se on täysin loogista, että silloin meillä on siellä katkeruutta. Ja kun sä tuut näkyväksi sen kanssa, niin se alkaa pikkuhiljaa helpottaa. Ja sen kautta me päästään sinne kiitollisuuden voimaan, katkeruudesta kiitollisuuteen. Et me on kuitenkin me ollaan saatu elämä ja me ollaan saatu usein paljon hyvää ja me ollaan saatu niin kuin paljon oppiläksyjä ja kaikkea, mistä voi oppia, mutta se on, niin kuin, tapahtuu sen vihatyöskentelyn kautta. Jees. No niin, nyt mä katson, että kello menee kauheata vauhtia. Mä sanon vielä tuon loppuun, että viimeinen siellä on siis vapautuminen ylisukupolvisista traumoista ja taakkasiirtymistä nimenomaan siis ymmärtämisen kautta. Eli Carl Jungilta toi lause, we cannot change anything unless we accept it, niin se on taas mun mielestä niin kuin viisaudessaan niin upea, että vasta kun me niin kuin nähdään näitä niin kuin syvällisemmin näitä asioita, me voidaan ymmärtää, ja sillä ei ole mitään tekemistä yliymmärtämisen kanssa. Eli liiallisesta kiltteydestä kärsivät on yleensä taitavia yliymmärtäjiä, ja tarkoittaa sitä, että ymmärretään muita, mutta ei itse. Eli sivuutetaan taas ne omat tunteet ja tarpeet, ja niin kuin ollaan kauhean innokkaasti ymmärtämässä muita ja sivuuttamassa omia, tai niin kuin ylitetään omia rajoja sillä. Niin sille ei ole siis mitään tekemistä, se ei koskaan johda niin kuin vapautumiseen, koska se ei ole hyväksymistä. Sun pitää ensisijaisesti hyväksyä omat tunteet ja tarpeet, ja sen kautta sitten niin kuin hyväksyä myös niin kuin sen toisen ihmisen. Tilanteet on aina erilaisia, mutta sen kautta sitten me voidaan vasta niin kuin lähteä myös muuttamaan jotain ylisukupolvista traumaketjua, mikä siellä ehkä on ollut, kun me niin kuin pystytään ensin hyväksymään, että okei, tämä on tapahtunut, tämä on ollut näin, ja tämä ei tunnu hyvältä, tai mä en halua jatkaa tätä. Eli sitä mun mielestä toi Jungin lause hyvin avaa. Sen halusin sanoa tuohon loppuun, mutta nyt mä lopetan puhumisen, koska kello on sen verran paljon, ja jos on kysymyksiä, niin yes. Kiitos. Johanna, ihan timanttista settiä kirjoitti joku chattiin, ja tähän on niin kuin helppo yhtyä, ja itsellä ainakin sellainen olo, että olisin voinut kuunnella sinua kyllä vielä toisenkin tunnin, mutta tosiaan niin otetaan nyt niitä kysymyksiä, kun meillä on tämä aikaraja, ja siitä toki pidetään kiinni. Tosi hyviä kysymyksiä on, kiitos, myös tullut todella paljon, ja etukäteen jo pahoittelen, jos me ei ihan kaikkia ehditä käydä läpi, mutta sä sivusitkin paljon tätä niin kuin suhdetta vanhempiin ja tätä ylisukupolvisuutta. Mutta täällä oli muun muassa tämmöinen kysymys, että äiti on aina ollut kiltti kaikille muille ihmisille, paitsi meille lapsille. Niin että mikähän tässä on takana? Sä kuvasit alussa sitä kuminauhaa, joka aina venyy ja sitten se pamahtaa. Niin miksi se pamahtaa sitten niiden lasten suuntaan? Joo, no ekana tässä tulee sellainen sana mieleen kuin enkelinaamio, mitä mä en tuossa maininnut. Mä mainitsin kiltteyden naamion, mihin yleensä liittyy enkelinaamio. Että halutaan pitää niin kuin ne kulissit kunnossa, halutaan olla muille kauhean hyviä. Että siellä on niin kuin siellähän on käsittelemätön häpeä silloin taustalla. Että niin että tehdään oikeastaan niin kuin mitä vaan, ettei paljastu jotenkin se, no ettei olla sen terveen häpeän kanssa tekemisissä, joka tarkoittaisi just sitä, että jokainen on epätäydellinen, keskeneräinen, jokaisella on omat heikkoudet ja näin, niin jotenkin kaikin keinoin vältellään sitä, mutta kun sehän ei siis niin kuin, se ei pidä, että ei ne meidän naamiot ei pysy kaikissa tilanteissa, se on vaan, kun ei ole tarkoituskaan, niin sitten ne kuulostaisi tuossa tilanteessa sit varmaan, niin kuin, että sit ne poksahtaa auki niiden läheisimpien kanssa sitten.
toki siinä on varmaan monta muutakin, että vähän vaikea nyt tämän perusteella lähteä sitä enempää avaamaan, mahdotonta, mutta se nyt ainakin tuli mieleen, semmoinen kulissien pitäminen. Kyllä, kyllä. Ja kiitos kaikille, kun olette aika avoimesti ja rohkeasti siellä chatissa niitä tilanteita jakaneet. Ja täällä on myös tämmöinen kysymys, että lapsena miellytin isää ja olin paikalla isän humalatilan aikana ja suojelin suloisuudellani äitiäni. Ja ikään kuin, että oli tämmöinen tärkeä rooli kilttinä äidin vuoksi. Korjaako tämmöinen murros jälkeen kaveriporukoissa vapaasti ilmaistu autenttisuus? Ja tuntuu, että muiden kanssa olen pärjännyt omana itsenäni, mutta parisuhteet ovat olleet vahingollisia ja tuhoon tuomittuja. Ikää nyt 65 V. Mitäs sanot tähän? No ensin nyt se, että ainakin, että korjaako se murrosiässä, niin joo, se on parempi kuin että ei mitään. Että siellä vähän saa edes olla sitä autenttisuutta, niin se on tietenkin aina hyvä. Mutta sitten niin kuin hän kirjoittaakin, että parisuhteet on ollut haasteellisia. Sitten se näkyy yleensä, just nämä meidän perhesysteemin haasteet näkyy ennen kaikkea parisuhteessa. Niin kuin, koska ne on niitä läheisimpiä suhteita, missä sitten on tarkoituskin, että tulee ne meidän traumat pintaan, niin että niitä voidaan hoitaa. Kyllä. Osittain siinä parisuhteessa toki mielellään sitten myös muuten, mutta niin kuin että se ei ole ensisijainen paikka hoitaa niitä, mutta sitten hyvin paljon ymmärrettävää, että jos hän on ollut siellä niin kuin siinä roolissa niin kuin ikään kuin äidin tukena, niin totta kai se on semmoinen, mikä pitää niin kuin tiedostaa ja työstää. Joo, nyt näyttää siltä, että Anna ehkä tippui langoilta. Joo. Tässä välissä lukee toisen kysymyksen, mikä on tullut tänne chattiin. Ja parikin ihmistä oli kysynyt, että miten liiallinen kiltteys eroaa altruismista. Hyvä kysymys. Auttamisen halu. No, ei välttämättä eroa mitenkään, että mä taas siihen aitoon kiltteyteen niin kuin liittäisin tämän altruismin. Ja niin kuin mä sanoin tuossa, että liialliseen kiltteyteen totta kai, että siinä on yleensä myös sitä aitoa. Se on se, miten mä on, niin kuin sen näen. Niin mutta sitten taas just se, että sen rajan ymmärtäminen, että milloin, niin kun, mun mielestä semmoinen termi on myös kuin uhrautuva altruismi. Että sitten se olisi niin kuin mun mielestä siellä liiallista kiltteyttä. Että sitten sieltä, niin kuin, että silloinhan, jos me uhraudutaan, niin se ei ole hyväksi. Se ei niin kuin systeemisesti myöskään palvele. Eli silloin me tehdään sieltä, mä aina erotan vastuu ja velvollisuus, niin silloin me toimitaan niin kuin velvollisuudesta käsin, eli pelosta, uhrautumisesta, eli just sieltä käsin, että pelätään, että me tullaan muuten hylätyksi. Niin mutta sitten semmoinen puhdas altruismi, auttamisen halu, niin sehän on just sitä aitoa kiltteyttä, se on sitä hyvän tahtoisuutta, ja siitähän saa itsellekin. Et jälleen taas tämä, että miltä se tuntuu niin kuin itsessä ja miten se energia virtaa, siitä mä oon aina kiinnostunut. Kyllä. Nyt Anna kirjoittaa tässä mulle chattiin, mutta mä tässä välissä ottaa vielä olisi muutama minuutti aikaa, niin ehditään ottaa ainakin vielä yksi kysymys. Joku kysyy tästä, että miten saa kehon rauhoittumaan, jos tämä trauma on niin kuin jäänyt kiinni siihen kehoon. Joo. Monia keinoja, miten saa kehon rauhoittumaan. Siis läsnäolo on se, että ylipäätään lähtee harjoittelemaan pysähtymistä ja läsnäoloa. Eli tärkeää on ymmärtää nämä vireystilavaihtelut. Eli mehän voidaan hyvin ja me ollaan läsnä silloin, kun me ollaan siinä optimivireystilassa, missä me pystytään olemaan läsnä ja keskittymään riittävän hyvin. Ja siinä myös tapahtuu aina palautumista ja toipumista. Sitten meillä on ylivireystila, missä hyvin monet liiallisesti kiltit
syyllisyyspersonat ovat, eli liian ylivireitä, ja siellähän, jos me ollaan liian paljon, niin me uuvutaan. Ja sitten toinen traumatila on se alivireystila. Se on enemmän sitten semmoista niin kuin lamaantumista, ja no, vähän sitä hymytyttöpatsasta tuossa itsestäni kerroin, niin silloin meillä vaihtelee paljon myös usein, niin kuin, että me ollaan ylivireystilassa ja alivireystilassa, me ei olla niin kuin itsessämme läsnä. Ja se kertoo siitä, että koska se ei ole ollut mahdollista, niin taas tämän niin kuin ymmärtäminen, että pikkuhiljaa alkaa löytää niin kuin itsestä sitä, että missä pystyy olemaan läsnä, missä esimerkiksi se oma keho rentoutuu, rauhoittuu. Terapia esimerkiksi, niin kuin, että kun siinä on turvallinen luottamussuhde, niin ihminen pääsee enemmän siihen läsnäolon tilaan, milloin niin kuin ne tunteet saa siinä myös olla. Eli alkaa huomaamaan sitä, että missä tilanteissa on niin kuin helpompaa olla läsnä kuin toisissa. Eli tämä niin kuin ymmärrys, armollisuus itseä kohtaan, se on matka. Että miten sit saa keho rauhoittua, niin se on yksilöllistä. Se on niin kuin, mikä kelläkin auttaa. Luonto, metsään meneminen, jos on tosi virittynyt, lämmin suihku, sauna, hengittäminen, venyttely, jooga, rentoutuminen, rauhallinen musiikki, keinoja on monia, että mikä sitten niin kuin aina, että se on hirveän yksilöllistä, miten se keho reagoi ja millä tavalla sen saa rauhoittumaan, mutta esimerkiksi nämä, ja sitten tietenkin, että se mikä on mennyt rikki ihmissuhteessa, niin tulee korjatuksi ihmissuhteessa, että siihen esimerkiksi vaikka terapia perustuu, että sit niin kuin, että jos on paljon niin kuin epäluottamusta ihmissuhteissa, niin sehän on tietenkin hirmu virittävää ja alivirittävää myös. Niin sitten pitää alkaa saada niitä kokemuksia, että sä oot turvallisessa tilassa toisen ihmisen kanssa ja mitään pahaa ei tapahdu. Nämä nyt ainakin. Iso teema. Kiitos Johanna, tosi hyviä vinkkejä. Nyt kello on sen verran paljon, että luulen, että ei varmaan ehditä enää ottaa tässä vaiheessa lisää kysymyksiä, mutta kiitos tosi paljon ihan mahtavasta luennosta ja kiitos kaikille osallistujille, että olitte mukana ja kaikista kommenteista ja kysymyksistä. Ja meille saa tosi mielellään jättää palautetta. Mä laitan linkin tonne chattiin ja tervetuloa sitten seuraavaan kerran. Meillä on tosiaan lokakuussa seuraava webinaari. Kiitos tosi paljon Johanna vielä. Kiitos. Kiitos kaikille mukana olleille. Ihan huippua. Paljon kommenttejakin, mutta ei nyt ehtinyt vastaa kaikkea. Joihinkin ainakin. Kiitos. Kiitos.